sulla on valkeita ja tässä ja vastustaja on Janne Tuononen. Eli hänellä on musta. Ei, mä oon sijoittava tänne. Päätit hajottaa kellonkin vielä. Joo. Ja sitten tähän tulee Pekka Asomäki valkeille ja sitten on tällä viimeisellä vielä ilman pari. Kauppila. Kauppila vissi, joo. Eli hänellä musta. Peli. Ja me oltais tuolla ottamassa tuloksia tuolla.